No niin, terve, terve, meikäläisen nimi on Jonttunoksi ja tervetuloa uuden videon pari. Tämä on sellainen video, että tämä ei ole live, vaan tämä on ensi esitys. Joo. Ajattelin tänne sen pika video tehdä. Joo, mä en tiedä, miksi kaikki chattaa aina ensi esitys videoihin. Ne varmaan luulee, että mä vastaan ensi esitys chattiin, vaikka mä olen tehnyt sellaisen videon, että miksi mä en vastaa ensi esitys chattiin. Mä en ole ikinä edes paikalla silloin, kun tämä ensi esitys on. Ja niin. Toivottavasti mä saan vielä viimeisen heinäkuun vlogi YouTubeen. Et, joo. Joo, mä sain äsken kuvattua nyt toi. Onneksi on jo elokuu vlogi Tokion. Se tulee vähän pitempi kun nostaa heinäkuun. Joo, tämä kynä sitten hajos. Kynä hajos. Ei voi mitään. Tää kynä on se vielä. Joo, ei tuu mitään. Tulee vähän se, mutta ei paljon. Joo. Aika jännä, että tämä vuosi on taas purkissa. Ei mene kauan. Ei mene kauan. Kun se on purkissa tämä vuosi taas. Joo. Mä ajattelin livettää koko uutena vuotena. Koko melkein päivä. Tehdään vielä sen kaupan päälle vielä 12 tunnin live. Siinä uutena vuotena. Aloitan jo 12 yöllä silloin kun on 31. joulukuuta. Mutta joo, tää video taitaa olla nyt tässä, että mä kerkeen julkaisemaan tämä video. Mun on pitänyt tehdä tänne se video jo kuukausia sitten, mutta ei oma aikaa tullut tehty, mutta nyt tuli sommaro.